New Yorkin ja Washingtonin kaupungit Yhdysvalloissa ovat joutuneet terrorihyökkäysten kohteeksi. New Yorkissa 2 matkustajakonetta ajettiin päin World Trade Centerin pilvenpiirtäjiä. Washingtonissa Pentagonin rakennus palaa. World Trade Centerin molemmat tornit ovat nyt romattaneet. Koko Yhdysvaltoihin on julistettu hälytystila. Ja tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Yhdysvallat on käytännössä hätätilassa parin viime tunnin aikana sattuneiden räjähdysten vuoksi. Ensimmäinen sattui runsaat 2 tuntia sitten New Yorkin World Trade Centerissä, kun lentokone törmäsi pilvenpiirtäjän toiseen torniin. Parikymmentä minuuttia myöhemmin myös toinen tornia päin lensi kone, joka on tässä kuvassa, joka aiheutti voimakkaan räjähdyksen. Sen jälkeen torneissa on sattunut 2 muuta räjähdystä ja molemmat 110-kerroksisen rakennuksen tornit ovat romahtaneet. Myös Washingtonissa sijaitsevan Yhdysvaltain puolustusministeriön rakennus on tulessa. Lentokone iskeytyi Pentagonin kupeeseen 1,5 tuntia sitten. Televisioyhtiö ABC mukaan Yhdysvaltain ulkoministeriön ulkopuolella räjähti hetki sitten autopommi. Yhdysvaltain presidentin virka-asuntoa Valkoista taloa evakoidaan, samoin valtiovarainministeriön ja ulkoministeriön rakennusta. Kaikki lennot Yhdysvaltain ilmatilassa on peruttu. Kuolonuhrien määrässä ei ole tarkkoja tietoja. Joka tapauksessa tuhansien uskotaan loukkaantuneen. Yhdysvaltain kirjeenvaihtajamme Reijo Linnus on tällä hetkellä New Yorkissa. Reijo, mitä olet nähnyt näiden 2 tunnin aikana kaupungissa? Nämä 2 tuntia ovat olleet dramaattisemmat hetket, joita olen elämässäni kokenut. Olen täällä Ylä-Manhattanilla muutaman kilometrin päässä World Trade Centeristä, jossa siis kello 15.45 Suomen aikaa tapahtui ensimmäinen terrori-isku, kun ilmeisesti pienehkö liikelentokone törmäsi torniin. Ja 18 minuuttia myöhemmin ilmeisestikin Boeing 767-tyyppinen matkustajakone, joka oli kaapattu Bostonissa, törmäsi toiseen torniin. Noin tunti tämän jälkeen nämä tornit kumpikin romahtivat. Tilanne eteläisessä Manhattanissa on kaoottinen ja itse asiassa koko New York on nyt suljettu kaupunki. Kaikki 3 lentokenttää, Kennedyn kenttä, LaGuardia ja Newark, on suljettu. Metro on kiinni, junaliikenne ei toimi. Kaupungin sillat ja Manhattanilta ulosjohtavat tunnelit on suljettu. Kaupunki on kokonaan kiinni. Lentoliikenne koko Yhdysvalloissa on pysäytetty, keskeytetty. Tämä on ilmeisesti ensimmäinen kerta Yhdysvaltain historiassa, kun näin on tapahtunut. Miten ihmiset suhtautuvat tähän, paikalliset asukkaat? Tällä alueella, jossa itse olen, ei ole havaittavissa paniikkia. Ihmiset poistuvat työpaikaltaan, erityisesti eteläisessä Manhattanissa olevilta työpaikaltaan, rauhallisesti kohti kotia. Mutta on selvää, että tuolla Manhattanin eteläkärjessä, jossa World Trade Centerin 110-kerrokset pilvenpiirtäjät sijaitsevat, tilanne on kaoottinen. Siellä on useita palomiehiä loukkaantunut, ehkä kuollut näiden sortuneiden rakennusten alla. Ihmiset yrittävät epätoivolla päästä ulos siltä alueelta. Joten siltä osin ihmiset ovat sukissa ja tilanne on kaoottinen. Mutta täällä Ylä-Manhattanilla tilanne on rauhallinen, mutta kuten sanoin, koko kaupunki on kiinni. Ihmisiä kehotetaan pysymään asunnoissaan ja tänne tulevilta pääsy New Yorkiin on kielletty. Entä tietoliikenneyhteydet? Miten ihmiset saavat tietää näistä tapahtumista? Toimiko New Yorkissa televisio, radio, puhelimet? Televisio toimii normaalisti, mutta ongelma on se, että koko matkapuhelinliikenne on poikki. Tuolla World Trade Centerin katolla sijaitsi ilmeisesti näitä tukiasemia melko paljon, ja tällä hetkellä on tilanne se, että minkäänlaista kännykkäliikennettä kuin kaupungissa ei ole. Eli ihmisten on vaikea saada tietoa, miten heidän omaisilleen on käynyt niillä, jotka työskentelevät World Trade Centerissa. Tuossa 110-kerroksessa talokompleksissa työskentelee päivittäin noin 50 000 ihmistä. Näyttää siltä, että kaikki eivät olleet vielä työpaikallaan, kun tuo räjähdys tapahtui kello 8.45 aamulla täkäläistä aikaa, mutta siellä oli tuhansia ihmisiä ja nyt ihmiset ovat epätoivoisia ja yrittävät saada mitä heidän omaisilleen on tapahtunut, mutta se on vaikeaa, koska matkapuhelinliikenne on täysin poikki. Meillä on juuri kuvaa, kun toinen torneista sortuu.
ja ehkä puolisen tuntia sen jälkeen myös toinen näistä valtavista pilvenpiirtäjistä sortui. Reijo, kiitos. Me palaamme asiaan vielä moneen kertaan tänä iltana. Me jatkamme tältä studiosta. Kiitos, Reijo. Petri Sarvamaa, mitä me tiedämme tästä kaikesta tällä hetkellä? Niin, Kari, todellakin nämä 2 tuntia ovat olleet kaoottisia. Varmasti, kuten Reijo kertoi, tuolla Manhattanilla ne ovat olleet järkyttäviä, mutta ympäri maailmaa uutistoimituksissa, kuten meilläkin täällä, olemme yrittäneet saada jonkinlaista kokonaiskuvaa tästä tiedosta, jota tulee melkein minuutti minuutilta tuossa pahimmassa vaiheessa tunti puolitoista sitten. Ja tässä vaiheessa todellakin faktat on hyvin pitkälti kerrottu tässä. Palestiinalainen ryhmittymä DFLP ensin Abu Dhabissa joku soitti puhelun ja ilmoitti, että tämä ryhmä olisi vastuussa, mutta DFLPn edustaja kiirehti kumoamaan tuon tiedon ja ilmoitti itse asiassa, että tämä teko päinvastoin vahingoittaa myöskin heidän näkemyksensä mukaan Lähi-idän. Mutta totta kai meillä on koko aika kaikilla se mielessä, että kuka tai ketkä ovat syyllisiä, kuka on tämän takana. Tämähän on erittäin hyvin suunniteltu. Onko mitään vihjeitä tullut mistään päin maailmaan? Vajaa puoli tuntia sitten tuli ensimmäinen sellainen tieto, joka viittaa tuttuun nimeen Osama Bin Ladeniin. Korostan, että tässä vaiheessa ei ole vielä tietoa siitä, että tämä kuuluisa terroristi olisi näiden iskujen takana. Mutta Lontoossa päämajaa pitävä arabilehti Al-Quds Arabi, niin sen päätoimittaja Abdel Bari Atwan on ilmoittanut, että hän on ollut yhteydessä Osama Bin Ladeniin 3 viikkoa sitten. Tämä kyseinen Osama Bin Laden olisi varoittanut, että Yhdysvaltoja kohtaan tehdään ennennäkemätön hyökkäys, joka tulee olemaan aivan valtava laajuudessaan. Kyseinen päätoimittaja sanoi, että hän ei ottanut siinä vaiheessa vielä sitä kovin vakavasti tätä varoitusta, mutta uskoo nyt siis vahvasti, että Osama Bin Laden olisi näiden iskujen takana. Toista vielä me emme tiedä sitä. Niin, viittaa vaikka nämä kohteet jotenkin siihen. World Trade Center, Pentagon. Ilman muuta. Kysehän on terrori-iskusta, joka kohdistetaan suoraan Yhdysvaltain kaikkein pyhimpiin, ikään kuin pyhimpiin paikkoihin tässä valtiomielessä. Eli se kohdistuu Yhdysvaltain hallintorakennuksiin. Eräs salaisen palvelun agentti kertoi tiedotusvälineelle, että hän oli nähnyt myös Valkoisen talon yläpuolella kiertelevän matkustajakoneen. Se ei koskaan osunut sinne, mutta ilmeisesti sama kone sitten törmäsi todellakin Pentagoniin, josta muuten on osa sortunut myöskin viimeisten tietojen mukaan. Pentagonissa työskentelee yli 20 000 siviiliä ja sotilasta. Tällä hetkellä ei tiedetä, oliko puolustusministeri Donald Rumsfeld tuossa rakennuksessa, mutta joka tapauksessa mitään. Tässä vaiheessa ei voida sanoa vielä edes varovaista arviota kuolonuhrien määrästä. Mutta siirrytään Washingtoniin, missä on kirjeenvaihtajamme Matti Törmä. Matti, kuuletko? Kuulen. Mitä Washingtonissa tällä hetkellä tapahtuu? Se, mitä Washingtonissa tai käytännössä sen ulkopuolella tapahtuu, on se, että osa, niin kuin Petri kertoi, osa Pentagonin rakennuksesta on romahtanut johtuen siitä, että siihen putosi lentokone parisen tuntia sitten. Kaikki liittovaltion virastot Washingtonissa on evakuoitu, Valkoinen talo mukaan lukien, ja edelleen valtavat savupilvet nousevat Pentagonin tästä romahtaneesta sivustasta, ja Yhdysvaltain kansallinen turvallisuusneuvosto, ellei ole nyt koolla, kokoontuu varmaan pikapuoliin käsittelemään asiaa, ja näkymät ovat kuin jostain katastrofielokuvasta, tosin tuskin niistäkään tällaisia kuvia sentään olisi voinut nähdä. Ja tilanne on äärimmäisen sekava ja kestää varmaan pitkään ennen kuin saadaan minkäänlaisia arvioita uhrien lukumäärästä. Aivan varmaa, että niitä on paljon. Jos ja kun selviää, kuka on tekojen takana, niin sekin on aivan varmaa, että vastatoimia on tulossa, oli kyseessä kuka tai mikä tahansa. Siis onko muualle Washingtoniin tehty terrori-iskuja muuta kuin Pentagoniin? Autopommi on tiettävästi räjähtänyt ulkoministeriön edustalla. Minkälaisia tuhoja se on aiheuttanut, siitä ei ole tällä hetkellä tietoa. Presidentti Bush on tällä hetkellä Floridassa. Miten Bush palaa
Washingtoniin? Bush on tiettävästi lähtenyt Floridasta, mutta mihin, sitä ei ole kerrottu. Ei, eli tosiaan kukaan ei tiedä, tuleeko hän esimerkiksi takaisin Washingtoniin vielä tänään. Lento mihin? Kestää sieltä noin 2-3 tuntia, eikö niin? Kyllä, näin on. Mutta hän lähti, noin vajaa tunti sitten Floridasta. Mihin Bush palaa ja missä kansallinen turvallisuusneuvosto kokoontuu? Siitä ei tällä hetkellä ole tietoa. Yhdysvallat on käytännössä melkein kuin sotatilassa. Eikä siitäkään ole tietoa tosiaan, että mistä presidentti pitää puheensa kansalle, jota hän varmaan tekee tänään. Varmaan hän sen tekee, mutta mistä tämä puhe televisioidaan, siitä ei ole tietoa. Joo, kiitos Matti. Jo ennen lähtöään Floridasta Bush ehti antaa ensi kommenttinsa. Bush kommentoi iskuja noin 1,5 tuntia sitten, kun tieto kahdesta World Trade Centerin törmänneestä lentokoneesta oli tullut. Tässä Bush. National tragedy. Mitä tuolta? Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the vice president, to the governor of New York, to the director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families, and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families, and America. Thank you very much.